Moi! Tuu seuraa mun ja Ennin päivää. Tässä videossa mä yritän vöhkiä äidiltä rahaa. Ja ensin me katsotaan mulle sopivat puhelimenkuoret, koska mama antoi mulle iPhonein. iPhone 14 Pro. Tässä on mun vanha puhelin. Moikka Kulta, mitä sä teet? En mitään. Okei. Okay. Rokky. Nyt koko YouTube-kanava tietää mun salatanan. Hei, ootko se sitten vähän hiljempaa, kun äiti alkaa kuuntelemaan musiikkia? Joo. Alright, you're not sorry. I'm a mi. Ja mi mu. Ja sitten heiluta. Veivaa ja veivaa. Ja sitten vielä ja alas. Ja bim. Mä ajattelin katsoa täältä jotain YouTubesta esim. Onkohan täällä WhatsAppia? On. Se ei varmaan Onko hiukset hyvin? On. Lähettäisikö Kulta kauppaan? Ei. Vielä. Ei vielä. Okei. Mä vähän kuuntelen. Mä menen nyt joogatunnille, muuten pärjääksä sä yksin täällä? Yeah. Ootko ihan varma? On. Okei. Ei. No niin, mä takavarikoin nyt tuolta pikkulapselta meidän työvälineet, ettei sit mene rikkomaan mitään. Ekana vasara. Mä en edes tiedä miksi meillä on tämmönen, mutta vasara kuitenkin. Se menee tänne. Siellä on kaikki muutkin jutut, mitä on takavarikoitu häneltä. Nyt lähden joogatunnille. Se on moro. Moi. Näin nyt leikin filttereillä, kun mä oon niin nätti. Ja äiti. Oottakaapas hetkinen. Hui. Harmi. Ja Moikka Kulta, mä tulin jo. okei. Mitä sä olisit halunnut, että mä ostan sulle? Kalkkia. No nyt kuule, mä ostin vaan noita desinfiointiliinoja ja sitten mitäsköhän muuta sitten tommosen Labubufiltteli. konnareita. Laittakaa peukku, jos teillä on.